Terve! Tänään arvostelussa on Syman luotettavan kiinalaisen valmistajan AK-74 sähkötoiminen ja muovirunkoinen airsoft-ase. Paketissa on käyttöohjeita englanniksi, hoppimerkintä ja käyttöohjeet vielä kuvakielellä. Toiselta puolelta löytyy tietoa kiinaksi ja myös mainoksia muista Syman aseista. Ase on noin pari vuotta vanha, joten mukana tullutta oheiskrääsää ei ole enää tallessa. Kuitenkin mukana on tullut akkulaturi, manuaali, puhistuskeppi. Manuaali näyttää olevan vielä tallessa. Tällainen punainen oikein sopivasti Neuvostoliiton väreissä. Käyttöohjeet, turvallisuusohjeet ja purkuohjeet löytyy. Kaikki tästä manuaalista. Mukana tullut akku on vaarallinen, joten sitä ei kannata käyttää. Suosittelenkin sen nakkaamista lähimpään patterien ja akkujen kierrätyspisteeseen. Myös laturi on vaarallinen käyttäjälleen, sillä se ei ole laadukas. Eikä päälle liimattu jälkikäteen CE-tarra. Siihenkään ei aina kannata luottaa, kun tietää mistä oloista akku tulee. Laturi tulee. Ase on tässä. Normaalisti ase ei näytä tältä. Nimittäin siihen on nyt laitettu custom-osaa kiinni. Romanialainen etukahva ja kopiopuutukki. Aseesta on myös irrotettu tällainen liekin särkiä. Liekin särkiä on kiinni 14 millin negatiivisilla kierteillä, eli yleisimmillä kierteillä, joihin saa muun muassa äänenvaimentimen ja erilaisen liekin särkiän, jos sellaisen haluaa. Aseessa on tosiaan muovirunko, mutta metallinen laatikon kansi, tulen valitsin, liipasin kaari. Runko on tosiaan ABS-muovia. Takatähtäin myös metallia, säädettävä sellainen. Tosin real steel aseen säädöillä ei airsoft-aseissa tee juurikaan mitään. Itse olen myös kuluttanut aseen laatikon kannen maalipintaa. Normaalisti se on siistimatta musta, eikä moisia kulutusjälkiä näy. Tulen valitsin on tuttu AK-mallinen, ylhäällä varmistettu, keskellä sarjatuli, alimpana semi. Helppo käyttää. Luistin takaa, hopin säätö, edessä hoppi nollilla, takana täysillä. Liipaisu on mukava, ei turhan jäykkä. Tämä tukki on jälkikäteen asennettu, eli ei vakio. Vakio on tällainen tumman puhuva, 74 mallinen. Hihnalenkki tässä. Sitten normaalisti aseessa ei myöskään ole tätä romanialaista kahvaa, vaan tällaiset myös tumman puhuvat AK-74 polymeeriä matkivat tummat osat. Itse pidän enemmän tästä. Aseen osat ovat AK-47 yhteen sopivia, joten siihen saa 47 malliset feikkipuuosat myöskin, jos sellaiset haluaa. Ase on aika lailla kevyt,
koska siinä on muovirunko. Metallirunko toisi siihen paljon enemmän painoa. Aseessa on myöskin pitkä piippu, joka takaa hyvän kantaman, mutta tarkkuus ei ole mikään mahtava johtuen kiinalaisesta piipusta. Hoppi ei myöskään ole mainittava erityisen hyvä, mutta silti niin erittäin kelvollinen ja käyttökelpoinen. Aseen mukana tulee 600 kuulan high cap lipas. Kuulat kaadetaan tänne ja ne viritetään syöttökuiluun pyörittämällä rullaa. Lipas istuu aseeseen erittäin hyvin. Kuten AK-mallisissa aseissa, ensin etupää kiinni ja lipas taitetaan sisään. Lipas ei heilu, eikä nitise eikä natise. Aseeseen sopivat myöskin AK-47-malliset lippaat. Tosin nämä ei-vakiot heiluvat aseen syöttökuilussa aika paljon. Se häiritsee varmasti monia, kuten myös minua. Itsellä on myös kokemusta tällaista vohvelikuvioisista Magin lippaista. Syöttävät hyvin, kuten myös äsken näyttämäni Starin lippaat. Itse ase kuitenkin natisee ja nitisee vähän joka suuntaan, mutta ei kuitenkaan pahasti. Tämä ei ole kuitenkaan mitenkään erikoista kiinalaisissa aseissa. Akku menee tukin sisälle, siellä on iso tila akulle ja minimaalinen Tamiya-liitini ja sulake, jonka laadusta en tiedä tarkkaan. Uskoisin kuitenkin toimivan hyvin. Aseeseen mahtuu tällainen large akku. Yleensä large akuissa on kuitenkin large liitini, joka ei sovi suoraan AK:hon, joten todennäköisesti tällaista käyttäessä tulee tarvitsemaan tällaisen mini large liitin piuhan, jolla akku toimii kuten pitääkin. Itsellä on myös hyvää kokemusta LiPo-akuista. Tässä AK:ssa käyttämäni 7,4 volttinen 1100 mahinen akku toimii aseessa hyvin. Voin suositella asetta aloittelijoille Syman tarjoamaan erittäin hyvän laadun puolesta sekä aseen helppokäyttöisyyden takia. Toisin vähän vaativimmille pelaajille tämä ase saattaa siinä mielessä olla hieman huono, sillä tätä on hankala saada mihinkään muodikkaaseen Airsoft-varustekokonaisuuteen, sillä tämä ase on vain venäläisten käytössä ja tietenkin Itäblogin. Muiden entisten maiden käytössä saattaa ehkä myös olla paikoittain samanlaisia. Kuitenkin ase on erittäin hyvä ja suosittelen sitä kaikille, jotka harkitsevat vakavissaan tällaisen ostoa. Kiitos.